Merenkurkun rastipäivät Vaasan Öibertillä. Tässä oli tosiaan Herrat 40-sarjan rata. 3,9 kilsaa ja 12 rastia. Ykköselle tosiaan no eka ajatus oli, että tos polkua pitkin tonne puolen väliin rastiväliä ja siitä sitten mahdollisesti vähän vasemmalta puolelta mäkeä kiertää. Sitten kavuta vähän ylöspäin hiihtolatua. Tässä on tosiaan Öibertin näitä hiihtolatuja. Menee tässä alueella justiin. No joo, sitten pääsin tähän hiihtopolulle, niin mä vähän mietin, että olisiko mä kiertänyt ihan vasemmalta. On tästä ihan kohta mennyt tonne mettään, mutta sitten ajattelin, että mennään vähän enemmän suoraan. Keli oli tosiaan ihan kiva sellainen, olisiko jotain 22 astetta lämmintä, että keskimatkan kilpailu, että aika hyvä keli oli kyllä suunnistaa. Siitä sitten lähdin mettään ja ajatus oli vaan aika lailla suoraa tästä päästään mäen ylitse tonne hiihtopolulle kuntoradalle ja tässä kävi aika klassinen, että heti ykköselle pummi, ei mikään iso, mutta jonkin verran pummasin tätä ykköstä. Täältä tultiin kalliolle sitten. Kun mä tuun hiihtoladulle, niin olisi pitänyt varmaan. Mä vähän hätäisesti meni siitä yli, että vaikka katoin kyllä vasemmalle oikealle, mielestäni sain sijaintitiedot siitä, mutta olisi jälkeenpäin karttaa katoin niin olisi pitänyt nyt olla vähän rastiväliviivan oikealla puolella jyrkänne ja siitä olisi ollut aika hyvä mennä tonne kampajyrkänne. Vähän riskillä ehkä siinä. Ajattelin, että tosta vaan ja pikkusen hätäisesti menin ton kuntoradan yli. Olisi pitänyt vähän nousta sinne ylös. Tästä näin. Olisi pitänyt tommonen 100 metriäkin vetää tonne ylös ja sieltä sitten poukata kohti ykköstä, niin olisi mulla ollut parempi reitin valinta. Tässä kisassa oli tosiaan ihan hyvin porukkaa, olisiko ollut 14 osallistujaa. Hyvä tasoinen kilpailu. Täältä tosiaan mä vähän aistin, että ei oikein täsmännyt toi, kun mä oletin, että mä oon aika viivalla. Mutta suunta oli tuntu oikealta, niin jatkoin vaan eteenpäin. Ihmettelin, kun ei kampajyrkännettä ei näkynyt missään. Ja tuolla vasemmalla mä näin, no kartalla siinä on isoja kiviä, niitä mä en mun mielestä nähnyt. Mutta vähän tuollaista kumparen tyyppistä siellä. Tässä jossain mä ajattelin, että pitää olla vähän ylempänä, että nyt mä lähdin niinku tavoittelemaan sitä kampajyrkännettä, että saisin sen näkyviin ja
kulkukelpoisuus tässä kohtaa maastoa on ihan jees, että kun vaan suunta olisi oikein. Tossa mä näen joku muu rasti ja tässä mä katson vähän kivikkoa ja suota. Ja mä en vieläkään, kun mä oon jälkeenpäin karttaa katsonut, niin tää oli vähän hämärä paikka. Mä koitin vieläkin katsoa, että missä se iso jyrkänne on, että pitääkö mun vielä mennä tonne oikealle ylös. No joo, ykkösen pummi meni kyllä ihan hätäilyn piikkiin. Siihen asti meni hyvin tohon viimeisen kunturadan ylitykseen, mutta semmotin liian hätäiseksi, olisi pitänyt nousta vielä. Nyt mä sain varmaan hajun, että tosiaan oli vähän tavallaan niinku sen verran pihalla tossa minuutti sitten vielä, että en ollut ihan varma, että missä on. Nyt se kampajyrkä jää tonne oikealle ja sieltä tulee ykkösrasti sitten. Ykkösellä väliaikoja näin 2.12 ykkösellä, että minuutin verran mä luulen mä hävisin sillä. Ei tohon virheet. Sitten kakkosella kakkosella vaan mahdollisimman noksaa tonne. Täällä olisi voinut mennä suoraakin, mutta tuossa on tommonen linjapolku menee tällä lähellä suunnalla vaan painaan tonne kakkosta kohti ja ajattelin, että mä tuun varmaan vähän oikealla, että jossain täällä tulee se linja vähän oikealla ja koitin vaan pitää edetä tässä mahdollisimman hyvin. Tää yliperäti maasto on vähän tämmönen aika tekninen mun mielestä ja pohja on tämmönen aika niinku möykkynen, että paljon mustikavarpua ja möykkyä. Vaatii hyvää kuntoa. Linjapin tosiaan sitten kun oltiin tuonne kuntoradalle, niin joo, tää maasto on tosiaan tuttu, että ei se sinänsä niinku suunnistus kisas ehkä niin auta, että jokainen rastiväli kuitenkin tavallaan uusi, että aina pitää yrittää tehdä sen optimaalisen reitin valinnan, että se suunnistuksessa onkin sitten kiva, että jokainen kisa on erilainen. Siinä tultiin kuntoradalle ja täältä sitten on ajatus tuohon vähän mutkasta ohi ja sitten metsää siitä. Kakkosasta tosiaan pistekumpareja. Jos mä katoin, että aikalla pudottaa vaan tonne suoraan. Siinä on aika paljon kiviäkin tuossa kartalla, että monesti voi olla, että ei ihan näy lippu sitten, ellei tuu suoraan rastille. Täältä tuli ihan hitusen oikealle. Vähän täältä mä näin lipun. Kakkosrasti. Kakkosella jäin 20 sekuntia nopeammin. Kiitos tällä hetkellä 11. No joo, sitten tuli yksi aika hyvä reitinvalinta. Mä olin kolmosella vähän pidempi tällaiseen keskimatkan kilpailuun, niin tässä nyt olisi varmaan mulla olisi ollut nopea vetää tonne Tiheiköstä läpi tosta vaaleanvihreästä tiellä ja sieltä tuota polkua vasemmalta. Mutta mä lähdin suoraan. Tässä oli vielä hyvä mennä tässä. Ei suoraan kohti tietä. Ja oikeastaan kisan aikana mulle tuli vaan tuo oikean puolenlainen reitinvalinta mieleen, jonka päätin sitten heti toteuttaa. Tähän oli edetä kohti tietä ja
tie näkyy siinä. Tuossa tien toisella puolella on aika pystyvihreätä. Täällä tosiaan Hebertin-maastossa ottaa välillä juuttua tuollaisiin kaatuneisiin puihin ja nisukkoon. Tässä olisi varmaan kannattanut juosta vähän enemmän tuonne ylämäkeen, mutta mä lähdin tästä ajattelin, että siellä menee tuollainen poikittainen polku. Niin lähdin tästä ja tää oli vähän hidas kohta. Fyysisesti oli ihan normi, ihan ok, hyvä päivä tänään, että jakso ihan ok juosta. Ja ei vaan tässä kisassa ei tullut reitinvalinnat, ei mennyt ihan nappiin, mutta sellainen hyvää perustasoa oli, että pari pummia nähtiin tästä ykkösellä toi ja sitten tulee myöhemmin yksi toinen pienempi pummi. Täältä tosiaan polkua pitkin. Ja nyt lähdin tavoittelemaan Tiheikön reunassa olevaa polkua. Sieltä olisi hyvä lähestyä Rasti 3. Suunnalla vaan mä tavoittelin sitä polkua. Ja Rastihan on tuolla niinku takarinteessä suorasti. Ja Rasti näytti kartalla helpolta, että kun vaan jaksaa juosta tonne niin hyvää vauhtia, niin ei pitäisi olla vaikea löytää. Ja tästä mä olin jo vähän sama. Tässä itse asiassa katselin vähän rataa oikeastaan maaliin asti, että minkälaisia välejä tulossa. Näytti ihan kivalta. Toi loppuosa radasta on tosi pienipiirteistä. Niissä monesti itsellä on vähän hankaluuksia. Että tykkään, että vähän suuripiirteisempää maastoa. Tai selkeitä kohteita niin, että näkee hyvin lukea. Täällä on tosiaan aika paljon pienipiirteisyyttäkin paikkapaikoin. Joo, täältä tosiaan elettiin polkua pitkin. Ja tossa nyt on selvä stoppari toi isohko mäkialue tuolla. Niin tässä sai vaan pahtaa menemään. Oikeastaan ei tarvinnut lukea tästä mitään. Tää oli muuten aika hyvä reitinvalin tai toteutus tällä valilla, mutta olisi kakkoselta kanssa mun lähteä vähän enemmän oikealle tuolta valkoiselta. En mä olisi juuttunut siihen tien jälkeiseen pusikkoon. Ja siinä tuli vähän, ei ollut niin hyvä se tien ylitys siinä. Nyt tullaan pikkuhiljaa sinne rinteeseen. Tässä oli vähän joo, aika selkeä kohta täältä ja kun mä katsoin, että pikkusen pitää mennä ehkä niinku ja nyt tämän linjan vasemmalla puolella vähän yritin pitää sen mielessä kun linjasta vähän vasemmalle takarinteessä ja suorasti. Tää tuli ihan hyvin tää loppu ja lipunkin sain näkyviin muistaakseni ihan hyvin. Tässä oli sellainen hassu juttu, harvoin käy, että löysin lipun, mutta leimasinta en heti nähnyt, että leimasin oli siinä rastilipun niinku vieressä, mutta ei osunut silmään. Näinkin voi käydä. Ihmettelin vähän aikaa, että missä on leimasin. No mielestäni iltarasteella on sellaiset irralliset leimasimet. Tässä tosiaan tossa se oli kepissä tossa metrin päässä
Sieltä saatiin leima kolmosrastille. 44 sekuntia jäin nopeimmalle. Kisas tällä hetkellä 10. Sitten nelosrastille. Monesti kilpailusta helposti tulee vaan sellaista hätäilyä enemmän kuin iltarasteella, että kiireen tuntuu, vaikka ei tavallaan olekaan kiire. Nelosvaali meni ihan ok. Kartalla näytti aika selkeältä, että seuraa tätä mäen oikeata laitaa. Ja pistekumpari olisi sitten nelosrasti. Tässä vähän tutkaili ja kääntelin päätä, että näkyisikö lippua. Tää oli niin, että tää rasti ei näkynyt kovin kaukaa, mutta nyt varmaan sain näköhavainnon sieltä nelosrasti. Eikö se meni ihan hyvin. 23 sekuntia nopeammalle. Ja sitten vitoselle. Vitoselle ajattelin lähteä tuosta oikealta kiertään. Siinä olisi ollut polkukiertokin, mutta mä pysyttelin tässä mäen reunalla. Ja tästä tasoa pitkin, niin täältä. Ajattelin, se on jyrkäinen rasti. Tuommoinen aika, muuten sanoisi notko jyrkänne, että piti tulla kyllä ihan vähän niinku takakautta tai sivusta sinne rastille, niin kun se lipun näki. Tässä mä yritin katsoa, että missä päin se voisi olla. Se oli se notko jyrkänne ja nyt ollaan lähellä. Aika paljon varmistelua tässä oli. Lyhyt väli ja varmistelu. On 24 sekuntia nopeammalla 9. tällä hetkellä. Sitten kutosväli suhteessa ja aika paljon tuolla lyhyellä välillä. Kutosväli, niin tässä oli taas reitin valintaa. Tässä olisi mä lähdin aika suoraan ja ajattelin verran aika suoraan tai ehkä vähän hyödynnä sitä polkua tuolla rastin puolivälissä. Ja en tiedä mikä veli tossa mäessä. No mäellä on aika hyvä kulkukelpoisuus, mutta olisi pitänyt tohtia mennä tosta niin, että tuo mäki on sen vasemmalle puolelle. Tuolla valkoista kaista, että jotenkin mulla ei fiilistä näissä öiperitimaasta. Se ei enää voi olla ihan varma, että onko siellä kaatuneita puita ja kuinka hyvä se lopulta on. Kartalla olisi näyttänyt aika hyvältä mennä tosta niin, että mäki jää vasemmalle puolelle. Tää näin. Tässä. Ajattelin, että me kavutaan tonne päälle ja sieltä on helppo lähestyä sitten tuota polkua. Menee täältä vähän päältä, mistä mä tulinkin tonne 3. kun menin niin mennään kohta sen polun yli. Tästä taisi olla se polku. Tuossa mä meinasin mennä tuolta oikealta, että siitä olisi vielä päässyt poukkaamaan sinne valkoiseen. Mut pysyin täällä päällä ja täällä näin ja sitten nyt yritin tavoitella sitä polun risteystä. Mun ei ollut pakko osua siihen risteykseen, mutta mä halusin siihen osua. Jos en mä olisin osunut, niin mä olisin suunnalla jatkanut sitten vaan kohti 6. Joo, tästä tuli polulle sitten näin vähän oikealle, sitten täältä löytyi se risteys. Ja lähdin tästä pudottaa. Tässä olisi voinut tehdä niinkin, että olisi mennyt ihan rastin viereen tätä polkua.
tuolla on tällaisia pieniä lampia. Suo tai lätäkköjä, niin olisi mennyt ihan sieltä, mutta ajattelin, että tosta on aika helppo lähestyä rastia, kun menee tosta polun mutkasta sopivasta kohtaa suon yli ja sitten kapua tonne rinteeseen. Niin se jotenkin houkutti enemmän. Tällä välillä mä olisin säästänyt varmaan 10 joitakin sekuntia, kun en olisi kiivennyt aluksi sinne mäen päälle, että mä luulen, se oli vähän huono. Kiipeämiseen menee aikaa kuitenkin aina. Täältä suon yli ja sitten tää oli aika kartalla, näyttää aika kivalta lähestyä täältä. Pääsee tästä suosta vaan yli. Niin siinä olisi oikeastaan vaan tavoittelin tuota avokallio. Se on vähän niinku mäen korkein kohta se muutosrasti. Tommonen nenä tai notkorasti. Tässä vielä ihmettelin, no nyt rupes näkymään tuolla ylempänä. Mä ihmettelin vähän aikaa, että eikö tää nousekaan tää rinne, että mä oon vaan ajautunut vähän sivuun. Mutta nyt rupes tuntuu, että nyt noustaan ja sitten yritin täältä alarinteestä kun nousee, niin monesti avokallio jääkäläpinta on hankalampi havaita, mutta yrittää tonne korkeampaan kohtaan päästä. Ja jostain täältä mä näin lipun vissiin. Ja tuota 6 asti. 31 sekuntia nopeimmalla. Yhäklentämä. Kisa on lähtenyt ihan hyvin käyntiin. Aina ykkösen pummi harmittaa aina. Niitä vaan käy välillä, mutta se oli harmi kun heti ykkösen. Siitä sellainen ei niin hyvä sitä huono fiilis, kun heti ykköstä joutuu vähän ja hakee. 7 rastilla. Suorasti. Tää näytti tosi kivalta väliltä, että tällainen tosi selkeä. Mäen päällä edetä ja tarkka rastinotto. Tässä oli jännä, mä lähdin suunnalla vaan ja ainoastaan. Ja sitten yritin ottaa tarkasta rastia. Niin. Mä tulin aika sopivasti tästä kivikon yli ja polulle. Ja mä katsoin, että siellä on jyrkänteitä tuolla. Mennään näistä kivikoista eka yli, niin vähän aikaa polkua tästä näin. Ja sitten kun tulee tuo jyrkänne, niin siitä mä lähtisin sitten oikealle päin. Ja täältä oltiin kuitenkin sen verran lähellä rastia, että ei voi pummata täältä, vaikka vähän vetäisikin sivuun. Täältä sitten käänsin kartan kohti 7 ja suorasti. Tästä nyt tavoittelin, se on vähän niinku vähän pitäisi nousta. Ja näitä käyriä yritin hahmottaa tässä samalla, että yrittäisin nousta niinku. Ja ollaan niin lähellä rastia jo, että tavallaan korkeimpaan kohtaan suo, niin ei pitäisi olla ongelmia. Joo, 21 sekkaa nopeammalle ja 8. Tällä hetkellä. Siinä meni kilpailu voittaa justiin. Ai mut 4 minuutilla kiinni tähän mennessä. Joo, sitten 8 väli.
pistekumpareiden väli. Tää oli nyt mielenkiintoinen vitsi. Eli. Tässä mulla oli huono toteutus. Lukuun ottamatta tätä alkua, minä sai vähän vetoapua, mutta olisi voinut jopa mennä vasemmalta tieltä. Mutta sitten mä sen hylkäsin aika äkkiä. Mutta pikkusen vasemmalta tonne tielle ja sitten tuota valkoista aluetta edetä rastille. Olisi varmaan ollut mulle nopein. Mutta mä lähdin toteuttaa ihan suoraan. Eikä nyt välttis ollut huono, pysy hyvin kartalla. Mutta olisi vaan pitänyt mennä tästä tien yli vähän oikealle tonne pururadalle ja sieltä mutkasta, niin se olisi ollut ehkä se selkein sitten toteuttaa. Siinä vaan tihkasi toi nousu. Lopulta mä nousin kuitenkin aika paljon, mutta tihkasi toi, että pitää nousta aika paljon tonne pururadalle, että sen takia mä hylkäsin sen valinnan. Se olisi varmaan ollut se helpoin toteutus. Tästä näin olisi. Tää oli mun mielestä vaikea väli. Mä jotenkin ei osannut päättää vieläkin, mä vähän ja mitenkä sen menetö loppuosa. Tässä oli aika jyrkkää tää rinne. Sitten rupesi olla vajaa puoli tuntia kellossa, niin oli kuitenkin alkoi olla radan loppuosaa ja vähän semmoista, varmaan se ykkösen pummin takia vähän sellaista hätäilyä, meni vähän hätäilyksi tietyssä kohtaa, tässäkin oli vähän sellaista. Mutta tässä mä olin hyvin kartalla kuitenkin. Yritin lukea noita kohteita ja käyriä. Tässä mä odotin noita, mä tuun tästä nousen mäkeä ja se on vähän tiheikköä. Ja sen jälkeen tuolla on tommonen heikko ajoura. Ja sen lähellä on isoja kiviä. Niin ajattelin, että jos mä niitä näkisin ja monesti sun 2 vierekkäistä kiveä, niin ne on helppo saada kartalle ja mä ainakin näin 2 kiveä ja olin melko varma maasta, että missä on. Kohta puoliin tuolla tulee. Ja tosiaan tässä näin pururata olisi ollut nopeampi tietysti edetä tuolla oikealla, mutta ei ole tullut valittua sitä tällä kertaa. Joo. Niitä isoja kiviä tosiaan hain. Bongasin ne tossa vasemmalla päin jossain. Ja niistä saa niinku sijaintitietoa sitten. Joo, näiltä maan alkoi semmonen vähän pienipiirteisempi maastonosa, että ainakin itellä vähän vaikeuksia yrittää pitää sitä vauhtia tämmöisessä, kun yrittää suunnistaa, ettei tule sitten isoja virheitä. Niin siinä oli yksi isompi kivi. Rastinotollisesti tää näytti aika hankalalta tässä kohtaa, että niin pistekumpareiden väli. Siinä mielessä hankalalta, että se on vähän epäselkeä toi
Oli vaikka tiesi, että suunta on ainakin oikea. Ollaan lähestymässä hyvin. Mutta toi rastin lähelläkin on vihreätä jonkin verran, että ajattelin, että parempi mennä varovasti kuin hosumalla. Vaan ainakin tähän loppuosa. Että nyt ollaankin jo lähellä rastia lähestymässä. Joo, en tosiaan ihan tarkkaan saanut kartalle, mutta fiilis oli, että kyllä me ollaan aika lähellä viivaa. Mutta vähän sellaista epävarmaa oli kuitenkin tässä. Tarkka rastipaikka oli kyllä. Sieltä. Ihan ok. Mutta olisi se voinut mennä paremminkin. Eri reitin vointi. Kyllä mä luulen se pururatalkki pitää ottaa. Minuutti 31 nopeammalle ja 8 tällä hetkellä. Et suhteessa ja aika vähän. Mä luulen, olisiko voinut joku puoli minuuttia nopeammin päästä, jos olisi ottanut ton pururannan tuolta oikealta. Vaikka olisi sitten vähän enemmänkin kaartanut sieltä. Okei, no sitten 9 rastille. Mennään, se oli tää kyllä aika haastavan oloinen väli. Kartta kohti 9 ja tässä nyt luotiin oikeastaan ainoastaan suuntaa ja fiiliksen, että miltä maasta näyttää. Äsken yritin lukea karttaa, mutta en mä tiedä sainko mä siitä hirveästi apuja. Sitten rupesi aukeaa vähän maasta. Tässä kartallakin on valkosta tossa ennen rastia. On pieni tiheikko tossa rastin välillä. Sitten aukeaa ja pitäisi. Ei välttämättä ole niin tää ei ollut niin piilos muistaakseni tää rasti, kun vaan tultiin suoraan. Lähestyttiin suoraan kohti rastia. Sitten ollaan lähellä. 9 rasti. 46 sekuntia ja 8. Se oli ihan hyvä väli. Sitten kympille tuli nyt sitten pummi. En osaa sanoa mistä johtuu. Alkuosa välistä meni hyvin. Lähdin vaan suunnalla tonne pururataa kohti ja siinä oli ajatus mennä vaan suoraan. Koska maaston kulkukelpoisuus on aika sama kaikkialla muualla paitsi näillä poluilla ja kuntoradoilla. Tästä risteyksestä tuli yksi vähän alaspäin ja tosta noin sitten aina viivaa yritin pysyä kympillä. Tiheikössä ja kivi. Tänne mä en keksinyt muuta kuin vaan muuta reitinvalintaa kuin että suoraan. Että se tuntui helpommalta myöskin löytää se lippu, että tulee suoraan. Tässä mä näin noin 2 kiveä tuossa puolivälissä rastiväliä, niin mä luulin, että mä näin ne, mutta mä olinkin viivan
oikealla puolella pikkasen. Mä vähän lähdin oikealle tosta. Kun tulin tuon purron yli. Vähän liikaa oikealle. Ja ehkä sen takia sitten ajaudun vähän oikealle täällä lopussa. Mä olin vielä tässä kohtaa, olisi ollut, kun olisi pitänyt suunnan tässä näin ja tonne noin, mutta siinä mä näin joku muukin suunnista ja sitten tässä pikkuhiljaa tuolla oikealla ja se en tiedä, mutta lähdin sitten kuitenkin vähän oikealle jostain syystä. Että tässä kohtaa mä en ollut ihan kartalla muuta kuin luotin suuntaan, että mutta on kyllä hankalan näköinen piste. Tiheikössä kivi, siinä on tommonen valkoinen, pieni valkoinen osa ennen sitä rastia ja sitä mä yritin niinku havainnoida. Ja lopulta tässä käy niin, että mä tuun tonne polulle. Täällä maastossa meillä on jonkin verran noita tommosia vanhoja polkuja. Vanhoja polkuja, niin lopulta kävi niin, että tulin siihen polulle, olisiko se ollut jossain täällä näillä main. Tossa noin. Nyt mä ihmettelin, että polku, että homma on tullut yli, mutta onko mä tullut, täytynyt tulla vähän oikealle. Ja sitten katson, tossa on toi kivi. Mutta mä oletin, että se on aluksi, että se on toi melkein 10 ja 11 rastin välissä oleva kivi. No se oli tosiasiassa tuolla 10 tonne pohjoiseen päin. Ja siksi lähdin tänne niinku kallio. Rupesin ihmettelemään, kun kallio rinne nousee niin paljon ja kallio tossa tuolla noin. Sitten rupes hälytyskellot soimaan, että taikka sain kiinni tässä näin, kun kannattaa noin paljon kallia. Kyllä mun täytyy nyt pudottaa sinne tiheikköön takaisin. Ja siltikään ei ollut helppo, vaikka ei ollut helppo rastinotto täältä. Vaikka tiesin tuosta polusta etäisyyden, että tuolla se lippu jossain on vaikea rasti. Tiheikko ja kivi, niin se on ainakin itsellä niin monesti tulee virheitä. Täältä sitten. No olen aika varma, että niin kun, missä on nyt, kun sain kiinni tuossa lopulta. Ja niin mä hain sitä kiveä. Tää on tosiaan niin pienipiirteistä, että varsinkin tuolla mettässä, niin kyllä pitää tarkasti yrittää katsoa. Olin katsonut, että siinä on 2 isompaa kiveä vierekkäin. Oli merkattu kivi. Tässä on iso kivi. Ja sitten lopulta näin, ja siihen tuli vähän virhe. 3.15 nopeimmalla ja 9. Joo. Ehkä minuutin olisi voinut saada pois ajasta ilman tuota pummia. Se oli, rupesi vähän väsyttää jo tässä kohtaa ja sitten vielä toi virhe. 11 taas pienipiirteistä. Siinä olisi toisiksi hieman rasti. Suunnalla lähdin, jos iso kivi tarjolla. Katon rastimääritteestä, 3,7 metriä korkea kivi. Et pitäisi olla helppo nähdä, kun vaan ollaan lähellä. Suunnalle, tässä aluksi polun yli, sitten mä tulin tähän ekaan kivikkoon. Ja oletin, että ollaan tossa noin ja sitten vasemmalla pitäisi nähdä toinen kivikko pian. Ja sitten seuraavana olisikin rastikivi pitäisi näkyä pikkuhiljaa.
tarkasti vielä rastimäärissä, että se on jo iso kivi. Ja tää väli meni hyvin. Ihan hyvin. Joo, ei tullut tänään puhdas suoritus, mutta semmonen semi-ok. Semi-ok, ei mitään isoja virheitä. 11 laitin sieltä. Semi-ok kilpailu. 28 sekuntia nopeammalla 9. Sitten tuolle 12 niin. Tässä olisi varmaan kannattanut puottaa tonne Urraradalle hetki, mutta viimeinen väli, niin tää Kallio veti tänne näin ja suoraan möykkys tää. Yritin pitää vauhtia tässäkin, mutta alamäessä kyllä tulee varattua useammin, ettei taita nilkkoja. En tiedä, olisiko ollut nopeampi mennä suoraan tonne. En tiedä. Täältä näin pikkuhiljaa päästään sinne Urraradalle ja täältä sitten loppusuora, viimeinen rasti. Joo, kiitos kun olit mukana ja tää oli tosiaan Merenkurkun rasti. Päivän ensimmäinen osakilpailu Vaasan Öipärätillä. Hieno säässä saatiin suunnistaa. Paljon oli suunnistajia mukana. Tää on niinku kotimaasto itselle. Asutaan aika lähellä tossa. Täällä tulee usein paljon lenkkiä. Talvella voi lasketellakin. Joo. 9. sijain. Noin 10 minuuttia kärkeä. No kiitos ensi kertaa. Moi moi.